mikä hiljaisuus ja rauha tässä mun ympärillä on ja miten hyvä olo voi olla, kun ottaa ja pysähtyy ja kuuntelee sitä kaikkea, mitä ympärillä on siinä hetkessä, kun ottaa itselleen sen rauhoittumisen tilan ja unohtaa sen kaiken kiireen siinä ympärillä, mitä yleensä jatkaa aina, kun on päässyt viikonloppuun ja vaikka viikonloppukin olisi edessä ja senkin saattaa rakentaa niin, että siellä on niin paljon tekemistä, että ei muista yhtään, että pitäisi pysähtyä ja ehkä ottaa ihan oikeasti sen viikonlopunkin siinä mielessä, että rauhoittuu ja antaa itsellensä sen ajan ja pysähtyy lepäämään ja muistaa, että kuinka tärkeää se lepokin on. Kiire on semmoinen, että se valtaa aika helposti mielen ja siihen tilaan on tosi nopea ja helppo ajautua ja ehkä se on tämä meidän yhteiskunnan määritelmäkin siitä, että missä kohtaa sä oot tärkeä siinä, kun sä oot ja teet ja painat pitkää päivää ja painat aina vaan enemmän ja enemmän. Ja siinäkin hetkessä, kun tulee se mielentila, että tuntuu, että mikään ei riitä ja mitään ei ehdi ja se kiire vaan jatkuu, niin sit helposti myös unohtaa sen todellisen olemassaolon tärkeyden ja sen tilannet, mitä on ihmisenä ja ihmisolentona ja mikä se sun elämän tarkoitus oikeasti on. Siinä kohtaa, kun se kalenteri on täynnä ja tupaten täynnä ja ehkä ylitäytettykin, niin voi olla, että voi tuntea itsesi tärkeäksi ja pidetyksi ja aina oot saatavilla ja valmiina lähtöön kuin partiopoika ja siinä kohtaa niin onko kaikki niin kuin tyytyväisiä, kun sä painat ja olet ja meet ja teet ja oot siellä oravan pyörässä ja olet aina siinä kohtaa tehokas ja niin tuleeko siinä kohtaa sitten se pysähdys, että se mikä tulee mullekin nyt täällä luonnossa ihan tavallaan luonnostaan. Tässä kivellistuu semmoinen ihminen, joka tietää kyllä sen, mitä on se, kun ylittää itsensä ja yrittää ylittää itsensä ja on aina valmiina ja pyydettäessä tekee aina kaiken, mitä sulta pyydetään ja kokee sen tavallaan myös velvollisuudeksi, että on aina valmiina ja auttamassa ja tekemässä töitä kuin viimeistä päivää. Ja sitten kun tulee tänne luontoon ja miettii, että mitä mä teen täällä, niin onko mulla täällä kiire ja vaatiko mua täällä kukaan tekemään mitään. Mä istun tässä kivellä kuin tatti maassa ja voi olla, että en ehkä pääse edes ylöskään, kun takapuoli on jo jäätynyt kiveen kiinni, mutta haittaako se loppujen lopuksi tässä tilassa? Lintu visertelee ja muistuttaa mua elämän kauneudesta tässä hetkessä ja kaikesta siitä kauneudesta myös, mitä muuta tässä ympärillä on. Mäkin siirsin jo toiseen päivään sen, että mä lähtisin tänne rauhoittumaan ja antamaan ajan itselleni ja sunnuntai-ilta jo melkein edessä ja aurinkokin jo laskemaan päin ja
Sitten ihan viime tipassa, niin sit otti auton alle ja tuli tänne. Koska mullakin oli paljon, mitä mun piti tehdä ja mitä mä tein. Ja meinasi jäädä huomaamatta se, että se oli mun vapaa viikonloppu, mikä mun piti olla rauhassa ja nauttia siitä rauhasta ja omasta ajasta ja omasta tilasta. Ja vaikka mä tein ihan mieleisiäkin asioita, niin silti se kiire oli siinä vieressä koko ajan mulle. Ja mä pidin yllä sitä kiirettä myös vapaa-ajalla. Sen takia on hirmu tärkeää muistaa se oma rauhoittuminen, vaikka ympärillä olisi minkälaisia vaatimuksia. Rauhoittuu ihan reilusti ja ottaa sitä aikaa itselleen ihan kaikin tavoin. Ihanaa sunnuntai-iltaa ja jaksamista uuteen viikkoon.